Minä olen hankkeen projektivastaava projektipäällikkö Anne Viitala ja lisäksi tässä on viestintävastaava Maiju Hirvonen, joka toimii siellä nyt chat-vastaavana ja teknisenä tukena, että jos teidän ääni ei kuulu, niin Maiju siellä laittaa chattiin teille ohjeita. Tämä kulku tässä webinaarissa on sellainen, että annan kohta puheenvuoron Anna-Liisa Aholle, joka kertoo meille vähän tämmöistä tutkimustietoa aiheeseen liittyen. Sen jälkeen mä kerron näitä meidän hankkeen tuloksia ja aikaansaannoksia ja sitten lopuksi meillä on vielä kokemusasiantuntijoiden paneelikeskustelu. Ja tästä kohtaa pitemmittä puheitta, Anna-Liisa, olepa hyvä. Kiitoksia ja oikein mukavaa webinaaripäivää kaikille ja kiitos, kun olette kutsunut mut tähän mukaan taas kerran tekemään yhteistyötä teidän hankkeen kanssa. Mä tosiaan puhun tässä nyt aiheella läheisten tukeminen äkillisen kuoleman jälkeen ja varmaan kaikki suurin piirtein Suomen maassa tietää kuka on, eli surututkija ja terveystieteiden tohtori, dosentti Anna-Liisa Aho ja mä työskentelen tuolla Tampereen yliopistolla ja olen tosi pitkän aikaa, yli 20 vuotta tehnyt suruun ja kuolemaan liittyvää tutkimusta pääosin ja tosi monesta eri näkökulmasta. Ja nyt mä tässä kohtaa puhun lyhyesti tästä hoitotyön suosituksesta, joka tuli tässä pari vuotta sitten julkiseksi ja löytyy sieltä HOTUKsen sivulta www.hotus.fi kokonaisuudessaan. Mä olen puheenjohtajana toiminut tässä suosituksessa ja vetänyt tätä porukkaa. Meillä on ollut siinä sitten tutkijoita mukana ja eri aiheen asiantuntijoita ja myös kokemusasiantuntijoita ja tietysti surujärjestöt erityisesti. Surevan kohtaaminen hanke on ollut mukana kommentoimassa näitä suosituksia. Ja lyhyesti siitä, että kelle nämä suositukset on tarkoitettu, niin ihan kaikille periaatteessa, että ei pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille, vaan kaikille sellaisille ammattiryhmille, ihmisille ylipäätään, vapaaehtoisjärjestöille ja kriisiryhmille ja muille, jotka tarvitsevat tätä tietoa, että miten voi hyödyntää sitä, että miten äkillisesti kuolleiden ihmisten läheisiä voidaan ylipäätään meidän yhteiskunnassa tukea. Meillähän ei ole olemassa mitään sellaista lakia, että näin tulee toimia, mutta kyllä suositus on samalla lailla kuin käypähoitosuositukset lääketieteessä, niin on vahva lähtökohta sille, että jos haluaa esimerkiksi potilasvahingosta tai huonosta kohtelusta tehdä huomautuksen, niin näihin suosituksiin tosiaan voidaan sitten vedota. Ja ihan lyhyesti sanon, mitä tarkoitan äkillisellä kuolemalla tässä, niin tarkoitettiin suosituksessa kaikkia sellaisia kuolemia, jotka on ylipäätään odottamattomia, yllätyksellisiä. Tuossa on muutama esimerkki siitä, että itsemurhat ja onnettomuudet ja tapaturmat ja väkivaltaiset kuolemat ja päihdeyliannostuskuolemat aika usein, vaikka siinä onkin se semmoinen odotetun kuoleman makujo, niin ovat kuitenkin sellaisia, jotka tulee yllätyksellisesti. Ja läheisillä tässä suosituksessa tarkoitetaan sitä, että me haettiin valtava määrä tutkimustietoa, yli 3000 kansainvälistä ja suomalaista tutkimusta tämän suosituksen taakse, eli tämä on tutkimukseen ja näyttöön perustuva suositus, ja läheinen määriteltiin laajasti, että se ei ole pelkästään se potilasasiakirjoihin merkattu läheinen, joka yleensä terveydenhuollossa on, vaan läheisellä tarkoitetaan tässä suosituksessa myös lapsiläheisiä, ja esimerkiksi joskus kuolleen läheisin on saattanut olla vaikka naapuri, että tässä ei välttämättä ole tämä emotionaalinen suhde kaikista tärkein, eli on otettu tosi laajasti tähän suositukseen erilaisia läheisiä. Ja tuella tietysti tarkoitetaan kaikkia niitä toimintoja, joilla voidaan ylipäätään edistää tai jollakin lailla ennaltaehkäistä surun kielteisiä vaikutuksia sitten läheisen kuoleman jälkeen. Eli hyvin monimuotoista tukea, ihan henkistä tukea, konkreettista tukea, tiedollista, taloudellista, henkistä tukea ja niin edelleen. No sitten, kuten tuossa sanoin, että on pitkän ajan surututkija, kuolemantutkija, niin minkä takia sitten sureville tarvitsee tämmöinen tukisuositus tehdä, niin on tietysti siitä lähtökohdasta, että äkkikuolema tulee myös terveydenhuoltohenkilöstölle hirveän nopeasti ja kaikille muille ammatti-ihmisille ja läheisille. Ja silloin tämmöistä niin potilas-lääkäri-hoitajasuhdetta ei ole muodostunut eri tavalla kuin saattohoidossa. Toki teemme nyt tällä hetkellä johdan ryhmää, missä tehdään saattohoitoon myös suosituksia. Mutta se, että kaikki surevat ei välttämättä selviydy ihan sen oman tukiverkostonsa myötä, ja me tiedetään aikaisempien tutkimuksien pohjalta, että surulla saattaa olla todella isoja kielteisiä vaikutuksia surevien elämään ja terveyteen ja hyvinvointiin laajasti, ja riskikuolleisuuteen kasvaa, erityisesti itsemurhan tehneillä on todella iso riski tehdä itsemurhaa itselläkin, ja tämä vaikuttaa surevien työkykyyn, ja erityisesti Suomessa näkyy tuo lääkkeiden ja alkoholin käytön lisääntyminen surevilla, ja
niin edelleen. Eli kielteisiä vaikutuksia on paljon, jos me pystytään mitään näistä yhtään ennaltaehkäiseen sillä, että me annetaan sureville hyvää tukea, niin tulee meidän yhteiskunnalle paljon edullisemmaksi se, että me menetetään kaikki meidän surevat työkyvyttömyyseläkkeille ja erilaisiin osastoihin ja sairaaloihin sen takia, että surulla on myös näitä kielteisiä seurauksia niin paljon. Sitten ihan tämmöisiä inhimillisiä seurauksia myös välttämättä niin terveyteen, mutta että identiteetti muuttuu tietysti. Nuorena leskeytyneestä tai nuoren puolisonsa menettämästä tulee leskiä, lapsensa kuolemaan kokeneista tulee lapsettomia vanhempia ja myös sitten tietysti lapsista ja nuorista, jotka on menettänyt vanhempansa, niin tulee orpoja, eli ihan valtavat muutokset tulee siihen ihan henkilökohtaiseen elämään ja tiedetään, että tulee vanhemmuuden ja parisuhteen muutoksia ja eroja ja suhde tietysti lapsen kuoleman yhteydessä elossa oleviin lapsiin muuttuu ja yleensä suru erottaa jyvätakanoista, eli siinä sosiaaliset ryhmittymät ja sosiaaliset tukiverkostot myös monesti muuttuu aika radikaalisti. Eli paljon erilaisia muutoksia, joista myös suuri osa on kielteisiä. Suruun liittyy myös positiivisia muutoksia, puhutaan persoonallisesta kasvusta, mutta että se yleensä tulee vasta sitten joskus myöhemmin, 3-4 vuoden päästä mitataan sellaista, että arvomaailma muuttuu ja terveys tulee tärkeämmäksi ja raha menettää merkityksensä ja niin edelleen. Ja niitäkin kyllä on, että suru ei ole pelkkä kielteinen asia ja ilmiö läheisten elämässä. No, me tehtiin tämä tosiaan näyttöön perustuvana suosituksena, eli kahlattiin 2-3 vuoden aikana iso määrä tutkimuksia läpi ja haettiin niistä, että millä tavoin me voidaan edistää, minkälainen hoitopolku ja minkälaista tukea sureville tulee antaa, jotta he selviytyisivät tässä elämässä ilman sitä läheistä rakasta lasta tai puolisoa tai mikä se mikä perheenjäsen on ollut tai mikä menetyksen kohde kellekin sitten on ollut. Ja se, että me nostettiin tähän 11 eri osa-aluetta tähän suositukseen, niillä ei ole mitään kronologista järjestystä sen enempää, vähän ehkä sen mukaan, että miten tuo äkkikuolema ylipäätään meillä etenee, mutta että se, mikä on kaikista tärkein viesti, on kuitenkin kaikille teille kuuntelijoille ja ylipäätään surujärjestöille ja muille, että aina tukemisen lähtökohta tulee lähteä siitä läheisien tarpeista, eli ilman sitä me ei voi tietää, minkälaista tukea kukakin milläkin hetkellä tarvitsee. Että se on vain kylmä totuus ja tosiasia, että kaikki tuki ei käy kaikille ja kaikki ei välttämättä tarvitse kaikkia tukea, mitä tässäkin tuun nyt esittää näissä meidän suosituksen kohdissa. Ja sitten se, että tuen tietysti tulee alkaa välittömästi sen läheisen kuoleman jälkeen, ja nyt varsinkin kun puhutaan äkkikuolemasta, niin se on välittömästi. Jos puhutaan niistä saattohoitosuosituksista, mitä tällä hetkellä teen, niin niihinhän tietysti tulee, että se tuki alkaa jo ennen sen läheisen kuolemaa. Ja pitkäkestoisesti läheisen tarpeiden mukaan, että se ongelma meillä on erityisesti Suomessa, että meillä tuetaan välittömästi läheisen kuoleman jälkeen eri sektoreilla valtavan vahvasti ja voimakkaasti ja tehdään jopa yhteistyötäkin jonkin verran, mutta sitten kun on kulunut muutama päivä, niin sureviin läheisiin ei välttämättä otakaan kukaan yhteyttä mistään. Ja se on tullut monissa tutkimustuloksissa esille myös. Eli alkuvaiheen tuki on aktiivista, mutta sen jälkeen sitten sureva saattaa jäädä ihan omille. Ja nimenomaan organisaatiosta päin lähdetty tuki, että olisi organisaatio, missä nyt tällä hetkellä edustatte ja olettekin, niin teidän tulee olla se, joka ottaa yhteyttä, ja joka soittaa ja pyytää käymään, ja joka käy kotikäynnillä ja niin edelleen. Eli tässä on tämmöinen, nämä tosiaan löytyy sieltä Hotuksen sivulta, siellä on semmoinen lyhyt versio, ja sitten on semmoinen pitempi versio, tätä lyhyttä versiota. Mä oon jonkin verran, sieltä saa tilattuakin Fiokan kautta näitä osastoille. Mä oon yrittänyt aina kun luennoin, niin käydä viemässä näitä. Eli tämä on ihan tämmöinen taskuversio, minkä voi sitten eri organisaatioissa eri työntekijät vaikka laittaa taskuun. Jos tapahtuu tämmöinen äkkikuolema, niin tässä on tämmöinen formaatti, millä voi lähteä käsittelemään näitä asioita. Ja ensimmäinen siinä kohtana oli tämä läheisten kohtaaminen. Mä olin ensin vastaan, että tästä ei kannata mitään laittaa, että kyllä ihmisten täytyy niin osata jo kohdata surevia ihmisiä ja pystyä kattoon silmiin ja kyetä osoittaa myötätuntoa, ja nämä osaa jo kaikki muutkin kuin ammatti-ihmiset tai surujärjestöissä toimivat tai muuta, mutta oli kuitenkin se tosiasia, että näistä tutkimuksista kaikista eniten löytyy tutkimustietoja tulosta liittyen tähän kohtaan. Eli läheiset koki niin, että heidän selviytymistä, ja nyt kun mä puhun selviytymisestä, niin mä en tarkoita sitä, että selviytyä jostakin pois tai unohtaa se kuollut läheinen menetetty ihminen. Se selviytyminen että voi tarkoittaa, että kykenee hengittämään sen läheisen kuoleman jälkeen tai kykenee juomaan vettä tai jopa nukkuun tai sitten, että oppii elämään viime kädessä.
kädessä sen läheisen kuoleman ja sen menetyksensä kanssa. Se ei myöskään tarkoita sopeutumista, eikä se tarkoita sitä, että se läheisen kuolema tulisi jollakin lailla hyväksyä. Niin siihen liittyen oli kuitenkin niin, että koettiin paljon semmoista epäasiallista käytöstä ja huonoa kohtaamista ja lattioihin katsomista. Ja suomalaisethan ei tykkää siitä, että heitä hirveästi halaillaan ja otetaan rutistukseen ja tullaan iholle, mutta kuitenkin jonkun tyyppinen käden ojennus tai käden olkapäälle laittaminen on erittäin hyvä surevien tukemiseen liittyvä myötätunnon osoittaminen. Sitten tietysti se, että aika paljon surevilla oli kokemus niistä semmoisista erilaisista positiiviseksi tarkoitetuista letkautuksista. Mä puhun aina mustista sammakoista. Sinulla on mahdollisuus rakastua uudelleen tai tehdä uusi lapsia. No, sehän käytti alkoholia tai oli huumeiden käyttäjä ja niin edelleen. Tai onnesta se keskeytyi se raskaus jo 24 viikolla näin. Niillä tarkoitetaan lohdutusta näille läheisille, mutta he kokee sen erittäin kielteisen, eli on parempi olla sanomatta tai yrittämättä sanoa mitään. Että mä oon usein sanonut sen, että niin kaunissa sanaa tai lausetta ei olekaan, mikä lohduttaisi surevia siinä, että heidän läheinen tulisi takaisin tai heidän surunsa hälventyisi. Eli parempi olla sanomatta mitään, kuin yrittää sanoa jotakin sellaisia, mitkä jää epätoivoiseksi yritykseksi. Kauhean tärkeää on Suomessakin ottaa huomioon tämä läheisten kulttuuria ja siihen liittyvät erilaiset tavat, enkä tarkoita nyt pelkästään maahanmuuttajia, vaan ylipäätään sitä, että meillä Suomessakin on erilaisia uskontoja, meillä on erilaisia vakaumuksia, meillä on erilaisia eettisiä näkökulmia ja muita, ja miten sitten ammattiauttajat, ylipäätään auttajat, jotka tarvitsevat tätä suositusta, niin me koottiin joitakin asioita, mutta että kysymällä tietysti näiltä surevilta ihmisiltä, niin se on se tärkein keino, miten saa sitten selville se, että miten toimitaan teidän läheisen kuoleman yhteydessä. Lauletaanko virsiä vai haudataanko heti 2 päivän päästä, pestäänkö ruumis ja niin edelleen. Kulttuurisia tapoja on todella paljon ja ne liittyy, semmoisia tapoja, jotka liittyy kuolemaan, niin on todella paljon. Ammattiauttajien täytyy yrittää, oli se sitten läheinen tai vertaistukija tai muulla tavoin ammattiauttaja, niin sietää sitä hiljaisuutta siinä kohtaa myös, että surevat ei välttämättä halua heti puhua, jotkut puhuu paljon, shokkivaiheessa olevat surevat saattaa karjua ja kiljua ja käyttäytyä mielivaltaisesti, jopa aggressiivisesti, mutta että se tila hiljaisuudelle täytyy uskaltaa antaa olla. Turvallisuuden tunteen vahvistaminen tietysti on erittäin tärkeää, ja henkisen turvallisuuden tunteen sellaisissa tapauksissa, kun on ollut ampumavälikohtauksia tai kolari, missä saatetaan menettää muitakin läheisiä tai sitten väkivaltarikos tai muuta, niin siihen tulee kiinnittää huomioon. Ja näiden tosiaan mä en kerkiä tässä ajassa, kun mulla on tämä puoli tuntia, niin näiden alla on ihan konkreettisesti näitä asioita. Mä poimin sieltä vaan muutamia nyt tähän luentoon. No sitten tämä viestivieminen vainajan äkillisestä kuolemasta ja siihen johtaneista syistä, niin siinä tietysti oli yksi sellainen selviytymistä edistävä keino, että se viesti tuli mahdollisimman pian. Ja sitten se, että se viesti pystytään antamaan sillä lailla, että siinä olisi kaikki mahdolliset perheenjäsenet läsnä. Eli kaikki ihmiset läheiset ihmiset saisivat sen saman tiedon siitä läheisen kuolemasta välittömästi. Ja sitten vielä, että olisi moniammatillinen ryhmä. Me tiedetään historiasta, Suomen kuolinhistoriasta, että kun poliisi ja pappi ilmaantui ovelle, niin se tarkoitti sitä, että sodassa oli menetetty poika tai puoliso. Ja tänä päivänä myös sit poliisin ja papin ovelle ilmaantuminen aika pitkälti merkitteessä samaa, mutta että mukaan voi myös lähteä jo vertaistukijärjestöstä yhteistyössä, tehtäisiin vertaistukijärjestöjen kanssa niin, että sieltä mukaan, koska heillä olisi mahdollisuus antaa sitä pitkäaikaisempaa tukea, tai jäädä vaikka odottaa sinne siksi aikaa, että muut läheiset tulee. Ja viestihän äkillistä kuolemasta saatetaan antaa siinä kuolin paikalla, onko se sitten hienolla piitsillä, järvellä, autokolarissa, missä ihminen kuolee enimmäkseen kotona, ja se täytyy miettiä, että miten se ilmaistaan, että puhelimessa ei ainakaan anneta minkäännäköistä viestiä kuolemasta. No niitä perusasioita. Käytetty kieli tulee olla ymmärrettävää, tämä on ainakin ammattihenkilöstölle hyvin tärkeä. Ei minkäännäköisiä fraaseja eikä minkäännäköisiä diagnoosinumeroita eikä muita vastaavia, vaan ihan sellaista perussuomalaista kieltä. Ja sitten se, että ollaan rehellisiä siinä sen viestin antamisessa ja viemisessä, että ammattihenkilöstö tai kuka sen kuoleman yleensä lääkäri kertoo, niin sitä ei muutella kertaakaan enää. Se on just niin kuin se on sanottu, koska se vie sitten ja tuo sitä epäluottamusta siihen. Ja pienet lapset voi olla läsnä siinä tilanteessa, kun kuolinviesti ja kuolemasta puhutaan. Ja sitten tietysti ihan perusasioita, että ei jätetä yksin eikä päästetä sairaalasta lähteen yksin ja huolehditaan siitä, että kriisiapua tai jotakin muuta tukee, omaa sosiaalista verkostoa tai muuta tulee sinne kotiin
tilanteeseen sitten mahdollisimman pian. No sitten on tämä lähitukiverkoston kartoittaminen ja läheisten kanssa yhteisen surun mahdollistaminen oli meillä yksi ala-asia, ja siinä nimenomaan se, että aina se lähitukiverkosto ei ole se tukiverkosto, joka on merkattu sinne sairaalan potilasasiakirjoihin tai minkä henkilökunta se näkee niissä rekistereistä, että saattaa olla monesti joku muu. Esimerkiksi ex-puoliso saattaa olla erittäin tärkeä lähitukiverkosto edelleen, tai sitten joku salarakas tai muu vastaava, jota ei ole tavallaan niin kuin mihinkään julkisen terveydenhuoltoon annettu ilmi sen enempää tai ilmoiteltu. Ja luodaan yhteyttä niihin sitten aika pian ja otetaan yhteyksiä ja soitellaan. Tämä on tärkeää surevien tukemisessa, että lähitukiverkostolle avataan sen surun merkitystä eri kuoleman yhteydessä. Mä tutkin paljon eri kuolemia, henkirikosta, itsemurhaa ja eri kuolinsyillä, lapsen kuolemaa ja muuta, niin se, että ei tule sitä vähättelymentaliteettia esimerkiksi huumekuolemien jälkeen, mikä on hirveän yleisiä meillä nyt tänä päivänä Suomessa, nuorten huumekuolemat tai muuta, että se lähitukiverkostokin ymmärtäisi myös sen asian niin, että sen kuolinsyyn takana on kuitenkin se rakas läheinen ihminen, jota surraan. Ja se surun kohde on se ihminen, eikä välttämättä se läheisen itsemurha tai se teko tai muu vastaava. Ja sitten mahdollistetaan tietysti yhdessäoloa ja huomioiden ne lapset. Erityisesti meillä on lapsiin tuli tuo eroperheet ja sitten juuri nämä rutiinien tärkeydet ja neuvot. Ja sosiaalityön puolelle mä olen aina antanut sellaisen ohjeen ja myös poliiseille, että pientä lasta ei tule kuoleman yhteydessä erottaa sosiaalisesta tukiverkostosta laittamalla se poliisin takakonttia viemällä se johonkin huostaanottokotiin tai joillekin ihmisille, että aina tulee etsiä siitä lähitukiverkostosta sellainen ihminen, joka kykenee huolehtii myös surunsa yhteydessä lapsesta, mikäli vanhemmat tai leskeksi jäänyt puoliso tai hänestä huolehtiva ihminen ei siihen kykene. Ja lapsille ei ole vahingollista se, että hän näkee siinä vanhempien ja muiden ihmisten itkevän ja kokevan tuskaa, suurtakin tuskaa, vaan se on paljon vahingollisempaa, että jos siinä yhteydessä tehdään huostaanotto. Tietty on tilanteita, että on henkirikoksia ja muita, että vaarassa on sitten myös muut perheenjäsenet, ja silloin sitten tämä suojelun tematiikka ja etiikka tulee tietysti menee edelle sen, mutta että lisätraumaa ei tarvitse aiheuttaa lapsille näissäkään tilanteissa. Vainajan hyvästeleminen on todella tärkeää surevien selviytymisen kannalta. On todettu monissa tutkimuksissa se, että mikäli vainaja ei ole millään lailla päässyt hyvästelemään tai koskettaa vainajaa tai nähnyt vainajaa kuolleena, niin saattaa 6, 7, 8 vuotta jäädä semmoisen jossitteluvaiheeseen, että oliko se minun lapseni, joka kuoli. Nämä äkkikuolemat varsinkin tulee tilanteissa, että aamulla on sanottu hei hei tai riidelty voimakkaasti, kun on lähdetty kiireessä puolison kanssa töihin ja sitten tulee soitto, että on puoliso menehtynyt tai lapsi menehtynyt, ja se epäusko on valtavan voimakas, ja se vie kauan ennen kuin se epäusko siitä häilyy. Ja siitä syystä on sanonut, että aina on tärkeää niin, että vainajan hyvästelyyn annetaan mahdollisuus, ja siihen kehotetaan. Totta kai läheisillä on omanlainen päätös, että haluaako he, mutta on paljon läheisiä, jotka ei välttämättä sillä hetkellä halua, kun niille on sanottu se, mutta haluaa myöhemmin. Ja aina on ruumiissa joku kohta, mitä voidaan hyvästellä. Aina on joku luomi, ehkä joku tatuointi nykypäivänä, jonkunnäköinen kynnenpalanen, varpaan osa, mistä voidaan tunnistaa vainaja omaksi pojaksi tai lapseksi tai läheiseksi tai puolisoksi. Eli kaikki muut ruumiin osat voidaan peittää ja suojella sitä, ettei näytetä, mutta että tunnistus pystytään tekemään ja tämmöinen hyvästeleminen. Sitten on erilaisia tapoja hyvästellä, niin monta erilaista tapaa kuin on kulttuureitakin meillä, että jotkut haluaa, että hyvästelyssä on sitten mukana henkilökuntaa, eikä uskalla itse mennä siihen, ja halutaan virsiä, voidaan haluta lauluja, voidaan haluta joku vainalle läheinen musiikki siihen ja kynttilöitä ja jonkunnäköistä uskonnollista rituaalia, voidaan haluta rukoilemista, että paljon tutkimuksessa tullut esille sitä, että vaikka ei minkään lailla uskonnollinen ihminen ollut tai läheiset ei ole millään lailla uskonnollisia, niin he kokee todella turvalliseksi ja tärkeäksi, että siinä kuitenkin vainajan hyvästelyn tilanteessa käytetään myös uskonnollisia rituaaleja. Ja lapsilla tulee olla samanlainen oikeus hyvästellä vainajaa kuin kellä tahansa muulla, ihan samoin ehdoin kuin aikuisillakin, että jos on hyvin traumaattisesti ruhjoutunut ruumis, niin sitä ei tietysti tarvitse näyttää kokonaan, vaan että siltä osin, että lapsikin pääsee todistamaan, että isä on kuollut tai pikkusisko on kuollut.
Ja annetaan riittävä aika hyvästelyyn. Meillä Suomessa se yleensä on se semmoinen pari tuntia, sen jälkeen patologialaitos hätyyttelee, että pitäisi jo päästä vainajaa avaamaan, tai sitten jos vainaja oli tehnyt elinsiirtotestamentit ja näin, niin mennään jo paljon aikaisemmin, eli aika lailla pian heti siinä 50 minuutin sisällä, kun vainaja on todettu kuolleeksi, niin pitäisi saada jo valmisteltua elinsiirtovaiheisiin, ja nämä on aika raskaita kokemuksia läheisille sitten, mutta että periaate ja perusperiaate on se, että kukaan ei omista sitä vainajaa, ei terveydenhuolto, eikä niin kuin on todettu ja luettu paljon kokemuksia, kun ambulanssimiehet sanoo, että tule tänne, niin viimeisen kerran on kuitenkin läheinen juossut sinne tilanteeseen ja saanut vielä muutaman sanan vaihtaa ja hyvästellä, ja sitten on läheinen kuollut, että kukaan ei omista sitä niin kuin terveydenhuolto-organisaatiota tai yhteiskuntaista ruumista, ja voi myös viedä ruumiin kotiin, aivan niin kuin ennen vanhaa ja aikaisin vietiin, tai ennen aikaa vietiin, että läheiset saa hyvästellä ruumiin sitten kotonakin, ja pirtti ja arkku auki ja niin edelleen, että tapoja on paljon. Tärkeää on se, että henkilökunta, joka toimii vainajan kanssa ja siinä läheisten läsnä ollessa, niin kunnioittavasti käsittelee vainajaa, esimerkiksi puhuu hänestä nimellä. Mä oon aina koulutuksissa sanonut, että kirjoittakaa vainajan nimi vaikka käteni sisäpuolelle, että varmasti puhutte oikealla nimellä siitä pienestä lapsesta, jos hän oli ehditty hätäkastaan, tai annettu nimi, mikä oli kuolintilanne, ja myös siitä aikuisesta kuolleesta ihmisestä. Että se tuo semmoista lämpöä ja turvallisuutta näille läheisille, että ne hoitohenkilökuntakin välittää heidän läheisestä. No sitten muistojen kerääminen ja vainajan muisteleminen on yksi keskeinen selviytymiskeino surevilla ollut aina, niin tässä äkkikuolemankin kohdalla, ja siihen liittyy monenlaisia. Yksi keskeinen on se, että yritetään ottaa niitä valokuvia myös sen kuolleen vainajan kanssa, mikäli läheiset haluaa, niin se saattaa olla pitkästä aikaa. Se on saattanut elämä mennä niin, että on pitkän aikaa, kun on otettu viimeksi kuvia yhdessä, ja semmoinen kuollenkin läheisen kanssa, varsinkin lapsiläheisen kanssa, kohtukuolleen läheisen lapsen kanssa, oleva valokuva on erittäin merkityksellinen vanhempien selviytymisessä. Sitten on tietysti monenlaista muuta muistoa, mutta ne yleensä liittyy siihen, että elettyyn elämään. Konkreettista tukea tulee tarjota paljon, erilaisen ruoan tuomista, ja tietysti tarvitaan paljon semmoista hyvää mieltä siihen, että kykenee vastaanottaan tukea. Ja tietysti sairausloma ja lääkitys jossakin mielessä saattaa olla semmoinen konkreettinen tuki. Ja konkreettinen tuki näissä äkkikuolemissa on myös se, että saatetaan saattaa jostain sairaalasta tai muusta organisaatiosta takaoven kautta pois, jotta media ei pääse. Esimerkiksi henkirikoskuolemissa ja myös itsemurhakuolemissa, niin median mukaan tulo on valtavan kiihkeitä näinä päivinä, ja siitä syystä on tärkeää, että surevia läheisiä myös suojellaan medialta. Paljon on erilaisia hautajaisjärjestelyyn liittyviä asioita. Onneksi meillä on tänä päivänä hautaustoimistoja paljon, ja löytyy netistä paljon tietoa, näitä hautaustestamentteja ja muita, mutta tarvitaan tietoa myös siihen ja ohjausta siihen. Ja taas mä huomautan siitä, että lapsiläheiset otetaan mukaan, ja niin kuin nuoretkin, ihan samalla tavalla järjestetään hautajaisia ja osallistuu siihen hautajaisiin tai muistotilaisuuden, mikä se sitten kelläkin on. Tietoa tarvitaan surevan kohdalla paljon, varsinkin äkkikuoleman kohdalla tämä suullisen tiedon antaminen on todella tärkeää, mutta että sen lisäksi, että kaikista annetaan myös sitä kirjallista tietoa. Ja semmoinen tietopankki, mikä löytyy jostakin, niin on ehdottoman hyvä. Surujärjestöillä on mahtavia verkkosivustoja, paljon tietoa kerättyä, kuin myös surevan tukemisen hankkeella, mihin voi ohjata surevia kattoon ihan perustietoa näihin hautajaisiin liittyihin ja erilaisiin vapaaehtoisjärjestöjen tarjoamaan tukeen ja muihin auttaviin tahoihin. Ja sitten tämä, mikä jo tuohon alussa viittasin, niin että tuo jatkuvuudesta huolehtiminen, jatkotuen piiriin ohjaaminen toimii meillä Suomessa kaikista huonoiten, että meillä on kyllä näitä ympärivuorokautisia tukia ja kriisipuhelimia olemassa ja pyritään moniammatilliseen tukeen ja niin edelleen, mutta täytyy muistaa se lähtökohta, että niin omissa tutkimuksissa kuin näissä kansainvälisissä tutkimuksissa tulee aina se tieto niin, että sureva ei kykene itse ottaa yhteyttä, vaan surevaan tulee ottaa yhteyttä. Ja vaikka sureva siellä nyt sitten sanookin, että hän ei tänään nyt jaksa puhua, niin sitten voidaan soittaa uudelleen. Eli jatkuva systemaattinen yhteydenpito sureviin heidän tarpeiden mukaan ja tarjotaan tukea tavallaan niin kuin yliäyräitten ennemmin kuin että jätetään tuki tarjoamatta sitä kokonaan.
soittouusintakäynti tai niin edelleen. Ja sitten on tietysti näitä kuolintapaan liittyviä erityisen tuen tarpeita, henkirikokset ja itsemurhat. Ehkä niissä eniten se, että niissä on pitkäaikaiset prosessit esimerkiksi oikeudenkäynnin kanssa, eli vuoden päästä läheisen kuolemasta suruprosessi saattaa aktivoitua erittäin voimakkaasti uudelleen esiin. Lapsiläheisten tuen varmistaminen kouluun, että saako ilmoittaa ja niin edelleen, niin on tärkeää. Ja traumaattisen surun yhteydessä sitten traumaterapian ja erilaisen terapian järjestäminen. Meillähän tulee nyt se surun diagnoosinumero, jolloin terapia saaminen ehkä sitten vähän näiden traumaattisten surujen ja pitkittyneiden surujen kohdalla ehkä helpottuu. No sitten tämä vertaistuki. Ehkä kaikista tärkein, mikä ihmiset sitten viime kädessä paljolti hakee, ja mä olen paljon tutkinut vertaistukea ja erilaisen tuen auttavuutta. Siinä on hyvä kertoa, että vertaistukea saa niin kuin tänä päivänä tosi monella tapaa, että ei tarvitse olla pelkästään se, että mä nyt aina menen johonkin face-to-face-ryhmään tai mä menen nettiin tai näin muuta. Että jollekin kauheasti lohduttaa se, että mä voin kirjoittaa jollekin vertaiselle kirjeen tai mä voin lukea vertaisten kirjoittamia kirjoja. Että vertaistuki on hirveän monimuotoista. Ja voidaan ohjata tosiaan mukaan sinne toimintaan ja sitten annetaan tietoa kaikista eri vertaistukea tarjoavista tukijärjestöistä. Että meilläkin on Suomessa tietysti surujärjestöt, mutta sitten seurakunnat tarjoaa paljon vertaistukiryhmiä ja sitten kriisipuolella tarjotaan vertaistukiryhmää, että kukaan vertaistuen tarjoaja ei ole surevan kohdalla niin toisensa kilpailija, vaan kaikilla on varmasti se pyhä tarkoitus auttaa surevaa selviytyyn ja jaksaa sen elämänsä kanssa ilman sitä rakasta läheistä ihmistä. Ja siitä syystä on tärkeää, että vertaistukeen ohjataan. Ja siellä tosiaan, niin kuin tuossa jo mainittinkin, että vertaistukisivuilla ja myös seurakunnilla ja sairaaloilla on paljon tietopankkia, mihin voi ohjata. Sitten tietysti lopuksi vielä sanon tästä, että perheenjäsenen suru- ja selvitysprosessissa keskusteleminen on hirveän tärkeää surevien kanssa. Ja yksi keskeinen tukialue, mikä me nostettiin tähän suositukseen siitä syystä, että jokainen perheenjäsen esimerkiksi suree yksilöllisesti. Erilaiset suremisen yksilölliset tavat ei ole vaarallisia, mutta se, että miten perheenjäsenet niihin suhtautuu, että jos mies alkaa vaatia vaimoltaan samanlaista suremisen tapaa tai päinvastoin, niin saattaa tulla konflikteja, sitten niitä avioeroja ja ymmärtämättömyyttä toista kohtaa ja sitten perheenjäsenen kyky tukea toinen toisiaan niin hälvenee. Sitten meillä on valtava määrä muullakin julkaisuja selviytymiskeinoista erilaisia, että mitkä on, että tämä sosiaalinen tuki ja vertaistuki nousee ylitse kaikkien muiden, eli ilmeisesti kaikki te, jotka kuuntelette, niin varmaan olette niitä ihmisiä, jotka omalla tahollanne autatte ja tuette näitä surevia selviytyjä. Ja jos tulee sellainen tunne, että no eihän mä ole auttanut mitään, mutta kun se auttaminen saattaa olla niin pientä, että kun sä oot saatavilla ja kun sä oot läsnä ja sä kohtaat ne surevat aidosti ja oikealla tavalla, niin ne saattaa olla niitä ihan tärkeimpiä surun tukemisen keinoja. Mä haluan toimittaa kaikille teille kuulijoille paljon voimia tähän raskaaseen työhön ja kuitenkin siihen työhön, mikä on ainakin mun näkökulmasta monesti ollut se antoisa työ, että mä oon saanut paljon niitä viestiä, että kuinka on pelkästään jo tutkimukseen osallistuminen ja se, että on tutkijalle saanut kertoa kokemuksista ja sen storin ja sen läheisen jutut näyttää ja muuta, mistä milloinkin ollaan oltu kiinnostuneita, niin on auttanut heitä valtavasti selviytyä. Eli puhuminen toiselle ihmisille auttaa. Kiitos. Kiitos Anna-Liisa. Laitetaan täältä tämä kamera nyt päälle ja mikki. Sen verran, onko sulla lisätietoa, kun viittasit siihen surun diagnoosinumeroon, niin aikataulusta tai siitä, mitä se käytännössä nyt tarkoittaa? Joo, ei ole vielä, sehän ei, mä oon paljon siihen haastateltu, että jos sen mukaan katsoo netistä nopeasti, että mitä mieltä on, että sehän ei pelasta tätä surevien kokonaistilannetta siitä, että meillä ei esimerkiksi ole sairaslomakäytänteitä ollenkaan Suomessa. Ja mä oon kansainvälisissä hankkeissa mukana, mistä monessa muussa maassa se on paljon paremmin, eli automaattisesti saa tietyn ajan sairasloma ja automaattisesti työnantaja maksaa palkallisen sairasloman, että sureville ei tule näitä sekundaarisia vaikutuksia kielteisiä liittyen siihen. Mutta että mitä tämä tulee vaikuttaa, niin tämä on nimenomaan, nyt haetaan semmoista pitkittynyttä surua, yli puoli vuotta kestävää, erittäin traumaattista ja hankalaa surua, joka on tietty diagnoosioireisto, minkä sitten täyttäessään voi helpommin saada esimerkiksi psykoterapiaa ja erilaisia traumaterapioita.
Todellisuushan on se, että esimerkiksi voin tällä yleistään karrikoidun sanoa, niin että kaikki äkillisen kuoleman kokeneet läheiset liittyy tähän ryhmään ja kaikki traumaattisen kuoleman, esimerkiksi oman lapsen kuoleman kokeneet liittyy tähän ryhmään. Tulee. Mutta ehkä sen se vie pois nyt sitten, että surua ei diagnostisoida enää niin hirveästi masennukseksi tai joksikin muuksi epämääräiseksi tautiluokitukseksi, ja jotka haittaa sitten surevien elämää myöhemmin. Kyllä, kiitoksia. Unohdin tuossa alkuun sanoa, että jos teillä on jotain kysymyksiä, niin sen chatin kautta voi niitä esittää. Ja tosiaankin niin yritämme mahdollisuuksien mukaan sitten nostaa niitäkin kysymyksiä. Tänne ei ollut tietenkään, kun ette tienneet siitä mahdollisuudesta, niin vielä tämän sinun luentosi aikana kysymyksiä tullut, mutta oletko tässä mukana vielä loppuun asti? Mä olen mukana tässä nyt toistaiseksi, että voi laittaa sitten tuossa mun sähköpostilla se löytyy tuosta ihan googlettamalla mun nimi, niin saa ottaa yhteyttä. Et mielelläni teen yhteistyötä eri ammattihenkilöstöjen kanssa, niin kuin teidän surujärjestöjenkin kanssa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Hyvä. Tästä sitten aasinsiltana siihen, että tosiaan nyt sitten, mitä me ollaan Surevan kohtaamisen hankkeessa tässä tehty viimeisen 3 vuoden aikana, niin lyhyt katsaus siihen. Ja tosiaan laittakaa niitä kysymyksiä chatin kautta, jos te haluatte jotakin tarkentaa vielä. Mäpäs katson, että mä saan täältä nyt jakoon tämän. No niin, eli ihan muutamalla sanalla alkuun, että mitäs meidän mitäs hankkeessa oli tavoitteena ja tarkoituksena, eli kyseessä siis 4 surujärjestön yhteishanke. Mukana olevat järjestöt, jos nyt sanon tällä tavalla aakkosjärjestyksessä, niin Huoma henkirikoksen uhrien läheiset, sitten Käpy lapsikuolemaperheet ja Suomen nuoret lesket, joka on siis työikäisenä leskeytyneiden ja leskiperheiden vertaistukijärjestö, ja sitten Surunauha, joka on itsemurhan tehneiden läheisten vertaistukijärjestö. Ja toki, niin kuin tuossa Anna-Liisankin puheenvuorossa tuli esille, niin tässä näiden järjestöjen näkövinkkelissä puhutaan juuri semmoisista menetyksistä, jotka on niitä traumaattisia, ja se tuen ja avun tarve on usein sitten pitkäkestoinen. Ja tosiaankin näiden neljän taustajärjestön tavoitteena oli auttaa ammattilaisia auttamaan, eli lisätä tietoa surevien kohtaamisesta, tukemisesta ja nimenomaan siihen kohtaan, että siihen tuen pariin osattaisiin aikaisempaa paremmin myöskin ohjata ja sitä jatkumosta pitää huolta. 3-vuotinen hanke, joka rahoittaja on ollut sosiaali- ja terveysjärjestöjen avustuskeskus, eli STEA. Meidän keskeisenä kohderyhmänä on ollut siis kaikki työssään surevia kohtaavat ammattilaiset. Keskeisestihän näitä on sit sairaalassa, terveyskeskuksissa, poliisi- ja pelastuslaitoksella työskentelevät seurakunnan työntekijät. Mutta tässä hankkeen aikana ollaan huomattu, että eipäs tämä tieto kellekään ammattiryhmälle tai itse asiassa kellekään meistä toimitaan sitten missä tahansa, niin ole mitenkään tarpeetonta tai turhaa. Ja ajatuksena se, että kun ammattilaisten tieto lisääntyy, niin se sataa sitten kuitenkin niiden surevien eduksi, eli surevat saavat aikaisempaa paremmin sitä ohjausta ja tukea sitten tulevaisuudessa. Hankkeen toimintatapoina on ollut kokemusasiantuntijatoiminta ja verkkosivusto. Eli kokemusasiantuntijatoiminnalla tarkoitetaan sitä, että meillä on koulutettuja vapaaehtoisia, jotka puhuu ammattilaisille siitä omasta kokemuksestaan, ja sen mukana sitten vie myöskin laajemminkin tietoa surevan kohtaamisesta. Ja sitten tässä on viitattu jo muutaman kertaan tuohon meidän hankkeen verkkosivustoon, eli se on sitten se tieteelliseen tutkimukseen ja surujärjestöjen kokemuksen perustuvaa tietoa. Ja halutaankin aina muistuttaa, että silloin kun kokemusasiantuntija puhuu sen oman tarinansa, niin kokemukset on niitä yksilöllisiä ja myöskin surusta ja saadusta tuesta kokemukset on yksilöllisiä ja niitä ei sillä kannatakaan lähteä sen yhden kokemuksen perusteella yleistämään, mutta sitten meillä on siinä rinnalla tätä tutkittua tietoa ja sitä semmoista, mitä voi sitten vähän laajempaankin porukkaan yleistää. No mitä sitten ollaan saatu aikaan? Se
verkkosivusto www.surevankohtaaminen.fi. Eli ensin töiksemme, kun ollaan hanketta käynnistetty silloin keväällä 2018, niin avattiin tämä sivusto, ja se on tämmöinen nykyään jo aika kattavakin tietopankki surusta ja surevan kohtaamisesta ja erilaisista tilanteista, mihinkä sureva voi joutua. Ja sitten kun haluttiin, että tällä nyt oikeasti sitten palvellaan myöskin ammattilaista ja heidän tiedon lisääntymistä, ja yksi selkeä epäkohta on ollut myöskin se, että materiaalia ei ole ollut meidän toisella kotimaisella eikä englanniksikaan tarjolla, niin tässä kohtaa hankkeella oli sitten resursseja siihen, että käännettiin surujärjestöjen keskeisintä materiaalia sekä ruotsiksi että englanniksi sen mukaan, mikä kellekin taustajärjestölle oli se tärkein käännöstarve. Ja sen lisäksi tästä meidän nettisivusta on käännetty sellaiset kohdat kuin mitä suru on, surevan kohtaaminen ja lapsen ja nuoren suru, niin ne löytyy siellä myöskin sitten ruotsin ja englannin kielellä. Ja verkkosivustolla on tällä hetkellä jo lähes 30 000 yksittäistä kävijää. Eli ollaan saatu aika hyvin tietoisuutta lisättyä siitä olemassaolosta. Muuta materiaalia, tietysti tärkein materiaali on tuo verkkosivusto, mutta sen lisäksi me ollaan tehty surevan kohtaaminen esite, joka on monen mielestä tämä haitariesite, eli mulle kun tulee sähköpostilla pyyntöä, että saisinko sitä haitariesitettä, niin se tarkoittaa tätä meidän surevan kohtaaminen esitettä, mihinkä me ollaan nostettu 6 keskeistä teemaa. Eli lähtökohtaisesti ajatuksena, että tämä on nimenomaan sille ammattilaiselle myöskin muistivinkkeli, että mitä tähän surevan kohtaamiseen ne keskeiset asiat onkaan. Ja sen lisäksi sitten surujärjestöjen yhteisesite, joka sisältää ne keskeisimmät tiedot kaikista näistä 4 surujärjestöstä. Sen lisäksi, kun meidän kokemusasiantuntija käy pitämässä puheenvuoron, niin hänellä on siellä mukanaan diaesitys. Toki hän on voinut tehdä siitä omasta tarinastaan myöskin dioja, mutta sen lisäksi jakoon kuulijoille menee sitten tämä meidän niin sanottu tietopaketti. Eli siellä on sitten, jos käpyn puhuja menee, niin lapsen kuolemaan liittyvää tietoa mukana. Surunauhan puhuja vie itsemurhaan liittyen ja huoman puhuja henkirikokseen ja leskien puhuja sitten leskeytymiseen ja leskiperheen suruun liittyen sitä tietoa myöskin sen kokemusasiantuntijan oman kokemuksen lisäksi. Ja kyllä sanoisin, että ollaan saatu aikaan sitä, että tieto surusta ja surevan kohtaamisesta on lisääntynyt jo ihan sillä perusteella, että sitä kävijämäärää siellä verkkosivustoilla on noinkin paljon. Ja tosiaankin sivustolla kävijämäärä on kasvanut kyllä mahtavasti, että viime vuonna 2019 siihen ensimmäiseen vuoteen verrattuna niin yli 400% oli kävijät lisääntynyt. Ja sama meno on jatkunut, toki nyt on monia muitakin muuttujia tähän viimeiseen vuoteen mahtunut. Uutiskirjeellä on reilut 600 tilaajaa ja somessakin seuraajia reilut 1000. Ja tätä kautta myöskin tätä tietoa menee aina eteenpäin. Lisäksi me ollaan oltu aktiivisia ja saatu omien kanavien lisäksi myös yhteistyökumppaneiden kanavissa meidän sisältöä esiin ja yli 10 eri alan ammattilehdessä ja myöskin ihan tämmöisessä valtamediassa, kun meille on tullut haastattelupyyntöjä, joissa halutaan nimenomaan kokemuspuheenvuoron pitäjältä haastatteluja, niin näitä ollaan välitetty kyllä sitten useillekin tahoille. Myöskin 2020 julkaistussa surutietokirjassa Duodecimin julkaisemassa oli meidän hankkeen tietosisältöä esillä. Ja nyt kun viimeisen uutiskirjeen kohdalla laitettiin myöskin kysely, että mitenkä kokee näiden tietojen lisääntyneen, niin tuoreeseen kyselyyn vastanneessa 78% oli sitä mieltä, että tieto on lisääntynyt. Ja tieto surujärjestöistä on nimenomaan lisääntynyt, eli nämä valtakunnallisesti toimivat pienet surujärjestöt varmasti ihan yksinään olisi saanut näinkään mahtavaa huomiota, mutta kun jokainen kokemusasiantuntija kuitenkin näyttää tällaisen slaidin tuossa omassa esityksessään, eli kaikki 4 saa joka kerta myöskin sitten huomiota. Ja sitten tähän sydämeen mun mielestä kärjistyy ja kiteytyy tämä hankkeen sydän, eli nämä meidän kokemusasiantuntijat, joita on tällä hetkellä meidän rekisterissä 97 kappaletta. Ja hankkeen aikana me ollaan koulutettu näistä 60, ja se miten tuo määrä selittyy, kun heitä enemmän on, niin
johtuu siitä, että Käpy lapsikuolemaperheillä oli tätä hanketta edeltävästi jo oma kokemuskouluttajat-hanke, missä kouluttautui sitten jo ihmisiä, jotka jäivät myöskin tämän hankkeen reserviin sitten ja ovat valmiita sitten puhumaan sitä omasta menetyksestään. Ja maantieteellisesti nämä meidän kokemusasiantuntijat on Helsingistä Kittilään. Ja tänäänkin olen tosi iloinen siitä, että tuohon paneeliin me ollaan saatu paitsi kaikkien surujärjestöjen edustus, niin ollaan saatu myöskin edustus maantieteellisesti sillä tavalla, että kokemuspuheenvuorot tulee pitämään Minttu Kemistä, Jonna Oulusta, Arttu Tampereelta ja sitten Elisa Helsingistä, eli myöskin maantieteellisyys näkyy tässä. Ja kokemusasiantuntijoiden kokemuksen ääni on kuulunut, eli meidän järjestämiä tilaisuuksia tavoitteena oli, että 3 vuoden aikana toteutetaan 110. No se meni jo 2 ensimmäisen vuoden aikana rikki, eli lähemmäs 170 kaiken kaikkiaan tulee olemaan niitä tilaisuuksia, mitä tämän hankkeen aikana on järjestetty, ja yli 7000 ammattilaista tai opiskelijaa on kokemusasiantuntijan puheenvuoron sitten kuullut. Ja sen lisäksi ajatuksia on kerrottu verkkosivustoilla, eli meillä on ollut siellä on edelleen näitä videoita ja podcasteja, webinaareja, ihan meidän omassa tuotannossa tehtyjä, mutta sitten myöskin muiden tekemänä ja sitten heidän alustoillaan olevana. Esimerkiksi tuo lapsen ja nuoren suru, joka on se video, joka meidän ensimmäisenä sinne sivustolle taisi tullakin, niin sillä on myöskin runsaasti katselukertoja, 850 taisi olla, kun mä viimeksi kävin katsomassa. Ja myöskin sitä meidän edellistä webinaaria on käynyt kesän jälkeen yli 300 katselukertaa. Eli tämä on myöskin tätä tämän päivän viestintää, nämä videot. Ja kun mietin, että noista 97 kokemusasiantuntijasta, niin 70 on pitänyt puheenvuoron jossakin tai jollakin kanavalla tämän hankkeen aikana, niin me ollaan kuitenkin saatu myöskin tosi monta eri kokemusta esille. Ja sitten kokemuspuheenvuorolla on ollut vaikutusta, eli me ollaan pyydetty ja saatu paljon palautetta, eli puheenvuoron jälkeen aina kysytään, että miten tämä kokemuspuheenvuoro sitten yleisölle avautui ja oliko vaikutusta, niin palautteista on yli 1600, niin 85% koki saaneensa paljon tai erittäin paljon uutta tietoa. Ja sitten kun sieltä myöskin avoimien kysymyksien perusteella vähän kysyttiin, että mitä se on nyt se uusi tieto, mitä tässä saadaan, niin nimenomaan nämä tietosurujärjestöstä nousee siellä esille, mutta yhtä lailla sitten se, että tietosurusta ja nimenomaan siitä surevien yksilöllisestä suremisen tavasta, niin se on ollut monta kertaa se uusi. 90% palautetta antaneista koki tilaisuuden antaminen paljon tai erittäin paljon valmiuksia surevan kohtaamiseen. Ja nyt sitten tänä vuonna lisättiin tuo kysymys, että uskooko, että kokemuspuheenvuoron kuulemisella on vaikutusta siihen, miten itse tai työorganisaationsa toimii jatkossa, niin 95% uskoo näin tapahtuvan. Ja palaute on ollut kyllä aivan ihanaa luettavaa. Tähän nostin nyt ihan muutaman vaan esille. Tämän suuntaista se palaute useimmiten on, että paljon tuli uutta tietoa muun muassa erilaisista auttavista tahoista, ja lisäksi oli uutta se, että apua tulee tarjota useaan otteeseen, ja myös käsitys surusta ilmiönä syveni. Ja jos jotain tästä opin, niin sen, että ohjaan omaisia aktiivisesti ja varmistan, että heidät on ainakin ohjattu oikeille palvelupoluille. Ja sitten vielä tuolla, että olen kokenut psykologi, mutta silti kun kuuli onnistuneita ja epäonnistuneita kohtaamisia ammattilaisten ja läheisten kanssa, niin se vahvisti ja antoi uusia ideoita kohtaamiseen. Eli kyllä itsekin olen sitä mieltä, että nämä on erittäin vaikuttavia. Sitten mä uskallan kyllä väittää, että tämän hankkeen myötä ollaan saatu pysyvä vapaaehtoistoiminnan muoto surujärjestöihin. Eli tätä perustelen sillä, että me ollaan 60 pystytty tämän hankkeen aikana kouluttamaan, mutta koulutuksiin on ollut hakijoita yhteensä 131 henkilöä. Ja tämä kokemusasiantuntijaus koetaan myöskin sitä surevaa itseä voimaannuttavaksi. Ja uskoisin, että kun sana kiirii ja nämä kokemusasiantuntijat yhä uusia ihmisiä itsekin kohtaa, niin uskoisin, että tämä ei ole sammumaan päin oleva trendi, että tämä homma kiinnostaa.
Ja tähän tehtävään sitoudutaan koulutuksen jälkeen kyllä todella kiitettävästi, eli ainoastaan 2 on ilmoittanut hankkeen aikana haluavansa poistua kokemusasiantuntijalistalta ja toinen muutti mantereelta toiselle ja toinen oli myöskin sitten pitkään jo pohtinut sitä, että nyt alkaa menetyksestä olla sen verran kauan aikaa, että ei ehkä enää halua toimia tässä roolissa. Ja se on mun mielestä myöskin juuri hienoa ja ihailtavaa omien voimavarojen ja motivaation tunnistamista. Ja senkin takia uskon, että tämä pysyvä muoto olisi syntynyt, koska kyllä tämä on nyt hyvin löydetty, että meille tulee kokemusasiantuntijapuheenvuoroihin pyyntöjä ihan enenevästi jatkuvasti ja myöskin tästä poikkeustilanteesta huolimatta niin tänäkin vuonna. No sitten ollaan saatu uusia avauksia, eli pysyviä rakenteita toivon mukaan on syntynyt tuonne POLAMKiin, eli poliisiammattikorkeakoulussa meidän kokemusasiantuntijat käy 4 kertaa vuodessa ja siellä aina uudelle poliisikokelasporukalle sitten 2 kokemusasiantuntijan puheenvuoroa kerrotaan. Sitten aloitteita ja ohjeistuksia ohjevainajan omaisille, poliisihallitukselle lähti aloite siitä, että siihen ohjeeseen pitää myöskin lisätä muistutus tästä kriisiavusta ja sen hakemisesta ja sen oikeudesta siihen. Lasten ja nuorten saattohoidon työryhmä päivitti heidän ohjeitaan tuolla TYKSissä ja sinne kutsuttiin meidän kokemusasiantuntijoita. Ja sitten yhtenä uutena avauksena myöskin sitten ensi vuoden alusta ilmeisesti niin kuin avautuu tämä Surevan kohtaaminen verkkokurssi, joka on Turun yliopiston alaisen Sote-akatemian järjestämää koulutusta ja se oli tosiaankin hankkeen aloitteesta sinne syntynyt. Sitten ollaan aloitettu uudenlaista yhteistyötä surevien tuensaannin edistämiseksi, osittain myöskin varainhankinnan tueksi, mutta siellä löytyy verkkokurssia Surevan työnantajalle, joka tehtiin yhteistyössä Fambitionin kanssa. Sitten meillä on ollut tuommoista suklaakehitystäkin, eli otan osaa suklaalevy ja kiitos suklaalevy tehtiin Ylöjärven suklaatilan kanssa ja sitten myöskin tuommoinen mesenaattikampanja tuossa viime keväänä. Sitten ollaan saatu huomiota ja kiitosta, eli tuossa kuvassa näkyy nyt SOSTE-palkinto, mikä on ehkä se konkreettisin kiitos. Saatiin viime vuonna SOSTE-palkinto, jossa oli raadissa hyvin arvovaltaisia STM:n ja THL:n johtajia mukana ja SOSTE-palkintoa perusteltiin muun muassa sillä, että käyntiin on saatu toimintaa, joka on syntynyt selkeään yhteiskunnalliseen tarpeeseen, jota virallinen sosiaali- ja terveyspoliittinen järjestelmä ei ole toistaiseksi riittävästi huomioinut. Hanke tekee surun ja sen yhteiskunnallisen vaikutuksen näkyväksi samalla, kun se pyrkii vähentämään sitä. Ja lisäksi rahoittajan väliraportista antama palaute oli se, että väliraportin perusteella avustetun toiminnan tuloksellisuus on poikkeuksellisen hyvää. Ja sen takia, vaikka hanke on ylittänyt tavoitteitaan, niin tarve ammattilaisten tiedon lisäämiselle on silti edelleen olemassa ja jaksaisin uskoa, että toimintaa silläkin perusteella pystytään jatkamaan vielä tulevaisuudessa. Mutta kiitoksia minun osaltani. Tämä oli tässä ja tosiaan seuraavaksi annan puheenvuoron noille meidän kokemusasiantuntijoille. Suljen oman kameran ja mikrofonin ja rupean seuraamaan chattia ja Maiju ottaa tässä kopin ja puhuu nyt noiden kokemusasiantuntijoiden paneelin yhteydessä, niin minä huikkailen sitten kysymyksiä sen jälkeen, jos sinne niitä tulee. Kiitoksia. Tosiaan mun nimi on Maiju Hirvonen, on Surevan kohtaaminen-hankkeen viestintävastaava ja esitän tässä kysymyksiä Surevan kohtaaminen-hankkeen kokemusasiantuntijoille, jotka kertoo tässä teille omasta kokemusasiantuntijuudestaan ja muistakin ajatuksista, mitä on sitten heillä jakaa teille surevia kohtaaville ammattilaisille. Ja panelisteja meillä on mukana tässä tänään jokaisesta hankkeen taustalla olevasta järjestöstä, eli Elisa Suomen Nuoret Lesket ry:stä, Minttu Surunauha ry:stä, Arttu Käpy Lapsikuolemaperheet ry:stä ja Jonna Huoma Henkirikoksen uhrien läheiset ry:stä. Ja aloitetaan ihan sillä, että panelistit saa kertoa itse hiukan muutaman sanan itsestään, omasta tarinastaan ja suhteestaan tähän omaan taustajärjestöönsä. Eli aloitetaan Elisasta. Ole hyvä, Elisa.
Ei vaan. Näkyykö kuva tai kuuluuko ääni? Kuuluu ja näkyy. Näkyy, no niin. Mä en itse näe, mutta se ei varmastikaan haittaa. Eli hei, mä oon tosiaan Elisa ja mä edustan Nuoret Lesket ry:tä, eli tämä Suomen Nuoret Lesket ry nimi on muuttumassa, tai on päätös tehty jo niin vähän lyhyempään muotoon, eli Nuoret Lesket ry. Ja mun tausta on semmoinen, että mun puoliso Antti sairastui kesällä 2014 syöpään, ja meidän yhteinen tytär oli tuolloin 1-vuotias, ja Antti sairasti 2 vuotta, ja hän kuoli terhokodissa kesällä 2016, ja meidän tytär oli silloin sitten 3-vuotias. Ja tällä hetkellä me eletään kahdestaan täällä Helsingissä. Ja nuoriin leskiin mä tutustuin netin kautta. Oli tosi tärkeää löytää vertaistukea ja ihan sitten myös käytännön tietoa, mitä kaikkea pitää ja voi tehdä siinä tilanteessa. Ja olen osallistunut nuorten leskien toimintaan sillä tavalla, että mä olen käynyt Helsingin vertaistukiryhmässä muutamia kertoja, ja sitten mä olen sieltä nuorten leskien nettisivuilta etsinyt paljon tietoa tällaisista leskiperheille suunnatuista toiminnoista, joista meille tärkeitä on ollut tällaiset perhekurssit, viikonloppukurssit ja vähän pidemmätkin, jolla myös sitten lapsi on saanut vertaistukea, että siellä toimii tämmöiset omat ryhmät lapsille, jotka on ollut tosi hyviä. Ja nyt tällä hetkellä mä toimin nuorten leskien kokemusasiantuntijana ja käyn kertomassa kokemuksistani erilaisissa tilaisuuksissa. Kiitos Elisa. Seuraavaksi Minttu, ole hyvä. Kiitos, varmaan kuuluu. Kuuluu. Eli olen Minttu Keminmaasta ja edustan surunauhaa. Olen isä kuollut 15 vuotta sitten itsemurhan kautta ja silloin ei tiedetty 15 vuotta sitten, ainakaan täällä niin sanotussa Meri-Lapissa ei tiedetty mitään vertaistuesta, eikä kukaan ohjannut sen piiriin, ja löysin surunauhan sitten kun onnenkaupalla kuitenkin netistä. Ja siinä toiminnassa olen sitten ollut aktiivisesti mukana, eli tällä hetkellä olen ryhmäohjaajana surunauhassa erilaisissa sururyhmissä yhteistyössä ammattilaisten kanssa, sekä olen sitten kokemusasiantuntijana ja käyn puhumassa muun muassa oppilaitoksissa tästä omasta surusta ja tulevan kohtaamisesta. Siinä on minun tarina lyhykäisyydessään. Kiitoksia Minttu. Sitten Arttu, ole hyvä. Morjesta kaikille. Mä olen Arttu Käpy Lapsikuolemaperheet -yhdistyksestä. Meidän perheen esikoislapsi Liina-tyttö menehtyi 6 viikon ikäisenä 10 vuotta sitten. Käpy ry:n toiminnassa ollaan oltu sen jälkeen mukana ensin sururyhmässä ja jäseninä. Nykyään vaimo pitää sitä sururyhmää täällä Tampereella ja erilaisia leirejä ja tuettuja lomia ollaan käyty myös. Tällä hetkellä toimin itse Käpy ry:ssä kokemusasiantuntijana. Olen käynyt pitämässä puheenvuoroja eri alan ammattilaisille ja terveydenhuollon oppilaitoksissa opiskelijoille. Kiitos. Kiitos Arttu. Sitten Jonna, ole hyvä. Kuuluuko? Kuuluu. Joo, eli moikka, mä oon Jonna Oulusta. Mä oon 11-vuotiaan pojan yksinhuoltaja äiti ja meidän perheeseen kuuluu myös koira. Edustan Huomaa ja toimin kokemusasiantuntijana. Ja lapsen isä kuoli henkirikoksen uhrina keväällä 2017. Poika oli tuolloin 8-vuotias. Ja pojalla oli isän kanssa tosi lämpimät ja tiiviit välit, vaikka ei niin kuin enää asuttu yhdessä eikä oltu yhdessä. Ja tuomio tuosta murhasta tuli 2 vuotta sitten tapahtuneen jälkeen. Mä tutustuin Huomaan rikosuhripäivystyksen kautta ja olen käynyt vertaistukiryhmissä ja viikonlopuissa, joissa poika on ollut sitten mukana. Ja 1 viikonloppu oli siis lapsille suunnattu ja se oli pojalle siis äärettömän tärkeä kokemus päästä sitten näkemään muita lapsia, joilla on henkirikoksen uhrina kuolleita vanhempia. Kiitos. Kiitos Jonna. Sitten mennään keskusteluun ja kysymyksiin. Puhutaan ensiksi hiukan tästä, että millä lailla kukakin on päätynyt kokemusasiantuntijaksi tai minkälaisista lähtökohdista
siihen ehkä hakeudutaan. Mutta Arttu, voisitko sä kertoa, että milloin sä koit olevasi valmis puhumaan kokemusasiantuntijana? Joo, vuosi meidän Liina-tytön menehtymisen jälkeen Taussista sairaalapastori pyysi minua ja puolisoani kertomaan kokemuksista ja kyseessä oli tämmöinen koulutuspäivä, jossa oli teemana lapsen kuolema. Ja me käytiin silloin pitämässä tämä nykyään hienosti kutsuttu kokemusasiantuntijapuheenvuoro. Silloin sitä ei välttämättä tällä nimellä kutsuttu, mutta kuitenkin vastaavaa toimintaa. Ja kyllä mä koen, että sen vuoden jälkeen mä olin jo valmis. Silloin meidän puheenvuoro piti paljon sisällään tunnetta. Muistikuvat oli aika tarkkoja. Ja nyt kun asiasta on mennyt 10 vuotta, niin tunne on kyllä vähän se laimentunut ja muistikuvat pikkusen hämärtynyt, mutta tarinat on ehkä hieman enemmän jäsentyneitä nykyään. Kiitos Arttu, ja hyvin tuli esiin tämäkin, että millä lailla se saattaa ehkä muuttua ajan myötä. Voisiko seuraavaksi Jonna, voisitko sä kertoa, että mitä sulla on taustalla, miksi sä haluat toimia kokemusasiantuntijana? Joo, eli mä haluan toimia kokemusasiantuntijana siksi, että meillä oli tosi pitkä ja tosi hankala tie lapsen kanssa päästä avun piiriin, että terapiat on vasta nyt 3 vuotta jälkeenpäin saatu. Ja me ei saatu kuolinviestiä poliisilta, eikä me saatu kriisiapua tapahtuneen jälkeen. Mä pyysin ja anelin kaiken näköistä apua itselle ja pojalle, ja sitä ei niin kuin saatu. Ja mä haluan jakaa mun tarinaa, jotta niihin asioihin tulisi muutos, että terapiaan pitäisi päästä ilman niin kuin taistelua ja sitä apua saada. Ja omaisten pitää oppia kuitenkin elämään näiden traumaattisten kokemusten kanssa. Ammattilaisten tulisi olla sitten omaisten tukena. Ja lasten asema uhrin läheisenä ja tulisi olla parempi. Se ei ole niin kuin itsestäänselvyys, että lapsen suru otetaan huomioon tai lasta niin kuin huomioidaan muutenkaan näissä asioissa. Ainakaan meidän kohdalla ei ole ollut. Että hekin niin kuin saisi tukea ja apua. Ja haluan siis toimia myös lasten äänenä. Ja henkirikos on tietyllä lailla tabu, joka vaikuttaa meihin omaisiin monesti aika negatiivisesti, niin myös sen takia on tärkeää jakaa oma tarinaa, että se tietoisuus sitten lisääntyy ja osattaisiin auttaa paremmin. Kiitos Jonna. Haluatko seuraavaksi Elisa kertoa omasta näkökulmastaan, miksi haluat toimia kokemusasiantuntijana? Joo, eli tosi paljon samaa, mitä Jonna tuossa sanoi myöskin, mutta omasta puolestani niin halusin myöskin vaikuttaa sellaisten perheiden asemaan, jossa koetaan niin kuin perheenjäsenen sairaus ensinnäkin, tai sitten myöskin se kuolema. Halusin niin kuin tätä omaa kokemustani hyödyntää johonkin hyvään ja merkittävään, ja näin koenkin, että on saanut tehdä. Näissä asioissa on mun mielestä paljon vielä niin kuin opittavaa ja kehitettävää, ja tuntuu, että monessa kohtaa niin kuin terveydenhuollon prosesseissa on paljonkin parannettavaa, tai jopa, että niitä prosesseja ei oikeastaan ole ollenkaan. Semmoistakin on kohdannut. Ja kokemusasiantuntijana mä jotenkin ajattelin, että mä voin välittää semmoista tietoa ammattilaisille, joka tulee niin kuin avaamalla sitä omaa kokemusta. Ja vapaaehtoistyö on mulle aina ollut tärkeää, ja tälleen yksinhuoltajana mä en esimerkiksi pysty mitään viikoittaista vertaistukiryhmää vetämään, mutta tällainen kokemusasiantuntija, toiminta ja vaikuttaminen on ollut mulle mahdollista, ja tämä on ollut tosi mieluisaa. Ja henkilökohtaisista ominaisuuksista on ehkä sillä lailla hyötyä, että mä tykkään puhumisesta ja mä tykkään asioiden avaamisesta ja keskustelusta ja vuorovaikutuksesta, että se on mulle niin kuin ominaista. Ja yksi asia vielä ehkä sitten tässä kokemusasiantuntijuudessa mulle on ollut se, että on tavallaan halunnut paketoida sen oman tarinan ja kokemuksen ja sit sillä tavalla niin kuin auttaa myös itseään eteenpäin tässä surussa ja elämässä. Tällaisia asioita. Kiitos. Todella tärkeitä asioita nousi esiin jo Jonnalla ja Elisalla. Haluatko sä Minttu vielä lisätä tähän? Joo, sen verran haluaisin lisätä, että miksi itse olen lähtenyt tähän projektiin ja hankkeeseen matkaan, ja onneksi pääsin siihen. Siihen ei
toki kaikki ole varmasti päässeet, ketkä on halunneet, niin mulla on hirveän tärkeää, että niistä asioista puhutaan asioiden oikeilla nimillä, ei kaunistella niitä. Ja sitten se, että itsemurhankin tehneen omaiset saavat surra ihan samalla lailla kuin kaikki muutkin. Että sehän monesti liitetään hirveän häpeälliseksi sitten jälkeen jääville ja muille läheisille, niin että se ei ole lainkaan meille häpeä, jos joku on päätynyt itsemurhaan. Kiitos. Kiitos, Minttu. Seuraavaksi voitaisiin vielä keskustella hiukan siitä, että mitä tämä kokemusasiantuntijuus ehkä merkitsee ja tarkoittaa kokemusasiantuntijalle itselleen. Haluaisitko sä, Jonna, kertoa, että mitä kokemusasiantuntijuus sinulle merkitsee? No se merkitsee todella paljon saada oma ääni kuuluviin ja tulla kuulluksi ja antaa niille ammattilaisille niitä eväitä, että miten voisi niin kuin toisella tavalla vähän toimia ja auttaa niin kuin omaista. Että sen avunsaannin ei pitäisi jäädä omaisen harteille siinä vaiheessa, kun elämässä tapahtuu tosi pahoja ja ennalta arvaamattomia asioita. Ja tietyllä lailla tämä terapoi myös itteeni, niin kuin Elisakin sanoi, että jollain lailla kun paketoi sitä, niin se on myös itselle hyöty että tälle jollain niin kuin järjettömän pahalla asialla on joku merkitys, jos se voi auttaa muita, ettei toisilla olisi niin kauhean hankala tilanne. Että tosi paljon merkitsee. Kiitos, Jonna. Haluatko, Elisa, vielä kertoa? Joo, eli se mitä mä tuossa äsken puhuin, niin tuntuu, että se tarinan saaminen pakettiin on jollain tavalla niin kuin toteutunut ja ei tarvitse jännittää sitä, että unohdanko mä niitä asioita. Että totta kai niitä väistämättä unohtaa ja se tuntuu aika raastavaltakin se unohtaminen, mutta että jollain tavalla nyt kun on tätä tarinaa prosessoinut ja kirjoittanut sen, tehnyt esityksiä, osallistunut haastatteluihin ja muihin, niin se on niin kuin sillä tavalla tallessa. Että se jatkuva muistaminen ja muisteleminen on tosi raskasta. Ja siitä on ollut tärkeää myös päästään niin kuin irti siitä jatkuvasta muistelusta jollain tavalla. Ja ihan samaa, mitä Jonna sanoi tuossa, että tämä todella raskas kokemus on muuttunut niin kuin merkitykselliseksi ja sitten tietyllä tavalla niin kuin itselle myös vahvuudeksi. Kiitos paljon, Elisa. Sitten käydään hiukan läpi näitä, että minkälaisia noissa itse kokemusasiantuntijapuheenvuoroissa, minkälaisia kokemuksia teillä on niistä tilaisuuksista. Haluatko sä Elisa vielä hiukan jatkaa kertomalla, että mikä on sulle ollut mieleenpainuvin kohtaaminen tässä kokemusasiantuntijan vapaaehtoistehtävässä? Joo, no kaikki on ollut tosi mieleenpainuvia ja merkityksellisiä myös itselle. Ehkä ensimmäinen luento, missä mä olin, niin on toki jäänyt tietysti mieleen, koska se oli tosi jännittävää ja ei oikein tiennyt, mitä tuleman pitää. Muistan, että hämmästelin siinä puhuessani, että salillinen ihmisiä, kuulijoita pyyhkii kyyneleitään sen mun puheen aikana, niin siltä tuli saman tien itselle sellainen kokemus, että tällä on niin kuin merkitystä ja vaikutusta, ja kun tietää sen, että silloin kun koskettaa kuulijan tunteita, niin silloin niin kuin tapahtuu myös sitä oppimista ja ymmärtämistä, ja se voi viedä asioita niin kuin eteenpäin, että mulla on sellainen olo, että mä oon voinut niin kuin kertomani kautta antaa kuulijoille kokemuksen jostain tärkeästä, vaikka se on ehkä itselle sitten niin kuin mysteeri, että mitä tässä niin kuin tapahtuu tässä vuorovaikutuksessa. Toinen mieleen jäänyt oli video, mitä työstettiin tänne Surevan kohtaamisen sivulle, joka liittyi työhönpaluuseen läheisen kuoleman jälkeen. Ja se oli kiva tämmöinen toisenlainen näkökulma, että mä oon puhunut paljon lapsiperheen surusta, mutta sitten tähän liittyy niin monia näkökulmia, missä itse tietää, että on parannettavaa ja mietittävää, niin se oli jännittävä sen takia, että mä sitten halusin kertoa siitä tietenkin mun työkavereille, että mä oon tällaisen tehnyt ja näyttää sen, ja se oli todella jännittävää. Ja sain paljon hyvää palautetta työkavereilta, ja tuli itselle sellainen ylpeys siitä, että mä olin niin rohkea, mä uskalsin puhua niistä vaikeista asioista ja sellainen onnistumisen tunne. Mutta sitten myöskin ei pelkästään sitä, vaan esimerkiksi yksi mun työkaveri syyllistyi siitä videosta hirveästi, ja me sitä asiaa käytiin läpi hänen kanssaan ja ihan onnistuneesti ja hyvin.
mutta sitten tuli myös sellainen kokemus siitä, että mä saatan niin kun tällä omalla avoimuudellani loukata jotakuta. Mutta sitten kuitenkin se oma loppupäätelmä on, että nämä mun kokemat asiat on todellisia ja niistä pitää voida puhua. Ja että mä uskon, että vaikeiden asioiden nostaminen yhteiseen keskusteluun, niin sit se kuitenkin tuottaa lopulta enemmän hyvää. Kiitos Elisa. Tärkeitä asioita tuli esille. Haluatko Arttu vielä kertoa, mikä sulla on ollut mielenpainuvin kohtaaminen kokemusasiantuntijan vapaaehtoistehtävässä? No mielenpainuvin kohtaaminen on yleensä ottaen semmoinen, joka jättää itsellekin ajatuksia. Ja yksi tämmöinen esimerkkitapaus oli sellainen, että erässä puheenvuorossani kehuin ja oikein viimeisen päälle suutsutin erästä asiantuntijaa tai ammattilaista, joka auttoi meitä aikanaan sitten tyttären kuoleman jälkeen. Ja multa alettiin sitten kysymään siitä, että no mikä se oli se asia, että niin oli hyvää toimintaa ja mikä siitä teki hyvää. Ja mä oikein kovasti yritin perustella tätä asiaa ja edelleen tuntuu olevan sama kysymys esille. Ja sitten lopulta tietysti sanoin, että tämä nyt on ihmisten välistä kanssakäymistä, että joku toimii toiselle, toinen toimii, ja sitten se sama asia ei välttämättä toimi ollenkaan toiselle. Tämä on tämmöinen yleinen asia, mutta sitten mulla on jäänyt mieleen myöskin semmoinen kerta, että mä oon päässyt kerran kiittämään. Unohdin aluksi kertoa, että nykyään perheeseen kuuluu myöskin vaimo ja 2 elävääkin lasta, niin meidän pojan synnytyksessä mukana ollut kätilö, joka toimi oikein ammattimaisesti ja rivakasti siinä pojan synnytyksessä, jossa vähän se oli tilanteitakin lopuksi, niin mä pääsin kiittämään häntä siinä. Niin ne puheenvuorot on tietysti, siellä on tunnetta mukana, niin emotionaalisia hetkiä, ja siitä kun pääsee kiittämään jotain ammattilaista, niin se tuntuu todella hyvältä. Kiitos Arttu. Paljon oli tärkeitä asioita Elisalla ja Artulla siitä, että miten antoisaa, mutta toisaalta välillä myös haastava tehtävä tämä kokemusasiantuntijan vapaaehtoistyö on. Voisitko sä Jonna vielä kertoa tähän hiukan siitä, että millaista palautetta sä oot saanut sun puheenvuoroista, mikä on jäänyt erityisesti mieleen? Joo, siis mä oon saanut tosi positiivista palautetta. Mä oon kuullut, että mun tarina puhuttaa edelleenkin ja tulevat ammattilaiset miettinyt sitä ihan yhdessäkin, että miten he voisivat niin toimia paremmin liittyen niin kuolinviestin tuomiseen ja muuhun. Ja olen saanut kiitosta myös siitä, että olen puhunut sellaista asioista, mistä ei yleensä puhuta, esim. Takavarikko-asiat. Ja tulevat poliisit on mulle niin kuin ammattiryhmänä kuitenkin ehkä semmoinen tärkein päästä jakamaan omaa tarinaa, koska henkirikoksen jälkeen niin omainen läheinen on aika paljon tekemisissä poliisin kanssa ihan sieltä kuolinviestistä alkaen. Mutta se oli tosi ihana kuulla, että on jäänyt mietityttämään se, että ei saisi niin väärin toimia. Kiitos Jonna. Hienosti tästäkin palautteesta näkyy, että todellista vaikutusta näillä puheenvuoroilla todella on näissä työyhteisöissä. Ja seuraavaksi voidaankin puhua vielä hiukan enemmän näistä vaikutuksista, mitä tällä kokemusasiantuntijatoiminnalla on ja mitä ehkä haluttaisiin vielä kehittääkin. Eli Minttu, voisitko sä kertoa hiukan siitä omista ajatuksista siitä, että miten sä haluaisit kehittää tätä kokemusasiantuntijuutta ja kokemusasiantuntijatoimintaa? No siis joo, haluan ehdottomasti kertoa ja voin varmaan puhua meidän kaikkien puolesta siitä, että mehän kehitytään vain sillä, että me saadaan kutsut tilaisuuksiin, jossa me saadaan kertoa omaa tarinaa, kertoa ne omat traagiset hetket ja mitä me oltaisiin ehkä näin jälkikäteen toivottu, että ammattilaiset, on sitten poliisi, pelastuslaitos, ensihoito, kuka meidät kohtaa surevina, niin miten he voisivat toimia erillä lailla, ehkä hieman paremmin, niin siinä on suuri kehittämisen semmoinen suuri askel, meidän pitäisi ottaa kaikkien siihen suuntaan. Ja tosiaan, että ne surevat täytyy kohdata ihmisinä, ja vainaja pitäisi kohdella aina kunnioittavasti. Ja tosiaan, niin kuin tuossa aloituspuheenvuorossa jo sanottiin, ja moni asia jäi sieltä hyvin mieleen, ja varsinkin se, että vainajasta puhuttaisiin aina omalla nimellä. Että kuitenkin ihminen on aina jollekin
se rakas perheenjäsen. Että se tekotapa tai lähtötapa tai oman käden kautta lähteminen, niin se ei kuitenkaan vie se ihmisarvoa yhtään vähemmäksi. Niin siinä olisi semmoista kehitystarvetta ammattilaisille. Näen sitä myös omassa työssäni, tämänhetkisessä työssäni, ja haluaisin ja käynkin sanomassa heille sitten pikkuvinkkejä. Ja he on yllättävän hyvin ottaneet ne sitten vastaan aina. Mutta että mitä enemmän meitä pyydetään puhumaan, sen enemmän me saadaan kokemusta ja sen enemmän sitten taas vertaiskokemusta saadaan sitten taas tuonne kentällä työskenteleville ihmisille. Kiitos paljon, Minttu. Haluatko Arttu vielä lisätä tähän, mitä Minttu sanoi? Joo, Mintulla oli hienoja asioita, varmaan samoja, mitä kaikki meistä miettii. Ja sitten semmoinen ajatus, mulle tuli mieleen vähän niin kuin tavoite periaatteessa tähän kehittämiseen, että tuossa oli Anna-Liisa Aholla käypähoitosuosituksia ja meillä on nyt tämä projekti menossa ja sitten kun me tehtäisiin riittävästi töitä ja saataisiin äänemme kuuluviin, niin me tehtäisiin periaatteessa itsestämme tarpeettomia. Eli tavoitehan olisi se, että ammattilaiset osaisivat kohdata meitä surevia tai menetyksen kohdanneita ihmisiä sillä tavalla, että ei olisi mitään ongelmia. Kiitoksia, Arttu. Sitten puhutaan vielä hiukan siitä, että mitä on saavutettu näillä puheenvuoroilla, kun ollaan käyty ammattilaisille puhumassa. Voisitko sä, Jonna, kertoa, että mitä sun mielestä kokemusasiantuntijoiden puheenvuoroilla on saavutettu? No siis se, että avun saaminen ja tiedon tarjoaminen, tiedon saaminen ei ole enää niin kuin siis siitä kiinni, että tietoa ei olisi. Sitä on paljon ja helposti saatavilla. Järjestöt on toki tullut niin kuin enemmän tutuiksi. Et mulle on ollut aika järkytys itselle huomata, että poliisit tai lääkäritkään ei välttämättä ole tiennyt, mikä huoma on. Ja miten silloin voidaan sitten auttaa, jos ei tiedetä tarpeeksi. Eli ei ole tiedon saamisesta enää kiinni, kyllä. Kiitos, Jonna. Haluatko, Elisa, vielä lisätä oman ajatuksesi? Mitä on saavutettu? Joo, tuon Jonnan sanoman lisäksi niin mun mielestä kokemusasiantuntijatoiminnalla mahdollistetaan niin kuin just sellaisten asioiden kuuleminen, joihin jotenkin pääsee käsiksi vain itse kokemalla, ja jos ei ole itse sitä kokenut, niin kokemusasiantuntija voi niin kuin kertoa jostain sellaisesta hyvin tärkeästä, jonka hän on sitten taas itse kokenut. Ja mä jotenkin ajattelisin, että näissä kokemusasiantuntijapuheenvuoroissa ammattilaiselle, niin siinä niin kuin kohtaa ammattilaisten hyvä tahto ja halu kehittää sitä ammattitaitoa ja käyttää sitä ammattitaitoa, ja se kokemusasiantuntijan kokemus, nämä kaksi asiaa niin kuin kohtaa siinä, ja sitä kautta syntyy jotain hyvää, jota välttämättä me ei sitten enää edes päästä kuulemaan tai tietämään, mutta näin mä vahvasti uskon. Kyllä, kiitos paljon, Elisa. Ja muut todella tärkeitä asioita noussut esiin. Käydään tässä vielä lopuksi, niin kun mennään kysymyksiin ja kommentteihin, niin nämä ydinviestit, mitkä varmasti on sellaisia asioita, mitä kaikki te ammattilaiset siellä kuulolla haluatte myös kovasti kuulla, että mikä on se tärkeä asia, mitä nämä kokemusasiantuntijat haluaa puheenvuoroillaan välittää ja kertoa ammattilaisille. Käydään kaikkien näiden kokemusasiantuntijoiden ydinviesti vielä läpi. Aloitetaan, Jonna, sinusta. Joo, eli henkirikos aiheuttaa massiivisen trauman myös lapselle. Ja älä kyseenalaista, älä väheksy surua, oli se sitten minkälaista tahansa. Äläkä väheksy myöskään traumaoireita tai psykosomaattisia oireita, että ne tulisi niin kuin tunnistaa. Ole läsnä ja kuuntele. Kiitos, Jonna, tärkeitä asioita. Sitten Arttu, mikä sinun ydinviesti on ammattilaisille? No, ydinviesti on tässä sama kuin mun pitämissä kokemusasiantuntijapuheenvuoroissa, eli varmista, että sitä apua annetaan näille menetyksen kohdanneille ihmisille. Ja yleensä tilanne on se, että on monenlaista tahoa, jonka kanssa nämä ihmiset on kanssakäymisessä, ja
sitten, että varmasti joku ottaisi sen vastuun, ettei vaan pallotella sitä vastuuta, että mä luulen, että toinen taho ottaa sen vastuun, joka tarjoaa sitä apua. Ja sitten toinen juttu on tähän avun tarjoamiseen liittyen, niin saattaa olla, että nämä menetyksen kohdanneet ihmiset voi jopa syyttää tätä ammattilaista, joka yrittää tarjota sitä apua suunnilleen heidän menetyksestään. Niin tämmöisessäkin tilanteessa, ja ehkä nimenomaan tällaisessa tilanteessa, niin se avun tarve on kaikista suurin. Ja siinäkin kohtaa se avun saanti tulisi turvata ja tarkistaa, että näin käy. Kiitos paljon, Arttu. Tärkeitä asioita tässäkin. Entäs Minttu, mikä sinun ydinviesti on ammattilaisille? Ehdottomasti se, että kunnioitetaan vainajaa ihan siitä kuolin syystä riippumatta tai taustoista riippumatta. Samalla kunnioitetaan myös omaisia. Ja se, että ammattilaiset, henkilökunta, joka sinne tulee tapahtumapaikalle surutaloon hakemaan vainajaa, niin ei missään nimessä saa näyttää niitä omia henkilökohtaisia mielipiteitään asiasta. Vaikka taustalla olisi huumeita käyttävä nuori tai perheenisä, joka on ajanut vaimon lapset aina hankeen tai mikä ikinä, niin koskaan se henkilökohtainen mielipide ei saa näkyä. Se täytyy olla se ammatillinen rooli, mikä siinä on ensimmäisenä, ja se kunnioitus. Kiitos Minttu, erittäin tärkeä asia tämäkin. Entäs Elisa, mikä sinulla on ydinviesti ammattilaisille? Joo, eli sen tiedon tapahtuneesta tulisi mun mielestä siirtyä esimerkiksi neuvolaan ilman, että sureva leski joutuu sitä kertomaan. Älä jätä sitä surevaa ja perhettä yksin, ota koppi perheestä ja auta. Pidä yhteyttä surevaan. Surevan voimat esimerkiksi pikkulapsiperheessä on äärimmäisen vähäiset. Sieltä ei jakseta ottaa yhteyttä tai soitella. Ja apua tarvitsevat kaikki perheenjäsenet. Kiitos. Erittäin tärkeitä asioita on tullut kaikilla kokemusasiantuntijoilla ja hyvää keskustelua. Ja varmasti ammattilaisille paljon tärkeä asia omaan työhön. Seuraavaksi meillä on vielä aikaa tässä esittää kysymyksiä tai kommentteja kokemusasiantuntijoille. Sinne varmaan on chattiin jotain tullutkin. Haluatko Anne nostaa sieltä? Joo, mitä sieltä olisi chattiin tullut? Joo, jotka eivät nyt suoranaisesti toistaiseksi ole vielä semmoisia, jotka on kokemusasiantuntijoille, mutta vastailen tähän nyt ääneen myöskin semmoisia. Täällä kysytään, että onko meillä ruotsinkielisiä kokemusasiantuntijoita, niin vastasinkin, että toistaiseksi ei ole äidinkielenään ruotsia puhuvia, mutta semmoisia on muutama, jotka pystyy puheenvuoronsa myöskin ruotsin kielellä pitämään. Ja tämä poikkeustilanne, kun opetti meidät näihin etävälineiden käyttöön, niin enää se maantieteellisyyskään ei ole se rajoite, kun aikaisemmin vähän mietittiin, että no kuka sitten nyt lähtee puhumaan jonnekin pitkän matkan taakse, mutta jos onnistuu etäpuheenvuorona, niin osa pystyy pitämään silläkin tavalla. Ja sitten täällä oli, että kokemusta on edelleen, ettei huumeolosuhteissa kuolleiden läheisille juurikaan pyydetä kriisiapua ja tieto ei tule kriisityöntekijöille. Joo, tällaisia kommentteja. Ja sitten täällä oli tämmöinen, osaako Anna-Liisa, jos olet vielä kuulolla, niin täällä oli tämmöinen liittyen siihen Suomen sairauslomakäytäntöön, että onko ajateltu jotenkin valtakunnallisesti vaikuttaa. Ja yhtä lailla tietysti surujärjestöille tämä pointtina, että onko ajateltu jotenkin valtakunnallisesti vaikuttaa traumaattisissa äkillisissä kuolemissa ja onnettomuuksissa ja muissa tapauksissa näitä sairausloma-asioita. Mä en osaa tuohon itse vastata. Sitten täällä kysytään, että kuinka paljon muista kulttuureista tai uskonnoista osallistuu toimintaan, jos järjestetään esimerkiksi vertaistukiryhmiä. Te, jotka olette myöskin kokemusasiantuntijana ollut ryhmissä, niin onko teillä käsitystä, että onko siellä paljon muista kulttuureista tai uskonnoista edustajia? No, mä voin vastata omalta osaltani nuorten leskien toimintaan ja näille leskiperheiden suruleireille osallistuneista, että eipä ole. Ja myöskin miehet loistaa poissaolollaan leireiltä. Ja uskoisin, että siinä voi yksi syy olla se, että se tiedon
etsiminen jää täysin omalle kontolle, eli se ei siirry sitten sellaisille perheille, jossa on vaikkapa kielipulmaa tai muuten sitten niin kuin vaikeuksia etsiä tietoa, niin se olisi ensiarvoisen tärkeää, että ammattilaiset jakaisivat sitä tietoa sekä vertaistukiryhmistä että leireistä ihan kaikille, ketä vaikka siellä neuvolassa kohtaa. Ihan sama kuin Elisalla, eli ei ole surunauhallakaan, ei ole tietoa muista kulttuurista tai uskonnollisista ryhmistä, tai sitten ne ei tule vain siellä julki. Sen verran tiedän, että sano vaan. Joo, sama huomalla. Toki toivoisi, että ihan joka ikinen, joka sitä vertaistukea tarvitsee, niin löytäisi sen vertaistuen pariin. Mun mielestä Käpy ry:llä onkohan se Helsingissä lastensairaalan kanssa yhteistyössä tämmöinen monikulttuurinen lapsensa menettäneiden oma ryhmä olemassa. Pitää maahanmuuttanut ihminen, ei siis alkuun. Joo, kiitos. Sitten täällä pohditaan, mitä ajattelette, voisiko kokemusasiantuntijaa käyttää työparina asiakaskohtaamisissa ja jos, niin missä vaiheessa? No mä voin taas vastata tähän, koska mun tausta on sellainen, jossa kuolema on tiedetty etukäteen, että ehkä tässä niin kuin muiden kokemusasiantuntijoiden kohdalla ei ole sellaista tilannetta välttämättä siellä viitekehyksessä, ja itse ajattelisin, että todellakin voisi, eli niin jos tiedetään vaikka neuvolassa, että on tällainen perhe, jossa toinen vanhempi on esimerkiksi kuolemansairas, ja miksei tietenkin esimerkiksi Käpy ry:n, niin että tiedetään, että lapsi on kuolemansairas, niin ilman muuta voisi olla jo siinä sairausvaiheessa tai saattohoitovaiheessa mukana kokemusasiantuntija. Voi olla, että sitä ei halua kohdata vielä siinä vaiheessa, että itselläni on sellainen kokemus myöskin terhokodissa, että mulle tarjottiin keskustelutukea sellaiselta henkilöltä, joka teki siellä vapaaehtoistyötä, oli myös itse nuori leski, niin mä en siinä kohtaa pystynyt sitä niin kuin mahduttamaan mun ajatuksiini, mutta että joku toinen saattaisi siitä hyötyä. Nämä matkat on niin erilaisia ja kuoleman odottamisen matkat on eri mittaisia, niin näkisin kyllä, että ihan tosi hyvin voisi olla. No mä taas näen itse sen, että miksi ei. Kyllä mä voisin ihan hyvin sit, kun on tarpeeksi aikaa kulunut ja on saanut terapian käytyä ja asian käsittely on niin kuin hyvällä mallilla, niin siis voisin olla tuommoisessa kohtaamisessa mukana, koska ainakin niin kuin henkirikostapauksessa itsellä ainakin se viha ja kaikki tämmöinen, että tuntuu, että ei sitä kukaan voi niin kuin tietää, henkirikoksia tapahtuu aika vähän kuitenkin suhteessa, niin sillä lailla mä näen omalla kohdalla, että kyllä voisi toimia, mutta aikaa täytyy olla kulunut sit sen verran, että pystyy kohtaamaan. Ainakin mahdollisuutena semmoinen pitäisi kaikille antaa. Itse koen myös samalla lailla kuin Elisa ja Jonna, että en välttämättä siinä hetkessä olisi ehkä halunnut muuta kuin ammatillista apua, toki jäin ilman sitäkin, mutta se, että jos se on se vertainen siellä tapaamisilla mukana, niin ainakaan hänen ei pitäisi tuoda sitä omaa suruansa siinä tai omaa kokemustaan siinä, että sitä ei lähdetä puimaan, vaan puidaan sitä tilannetta, mikä sillä akuutissa surussa olevalla on. Että sitten jos sureva kysyy jotakin vinkkejä tai neuvoa tai kysyy, että miten sulla tämä meni, niin totta kai silloin voi vastata, mutta se oma suru sillä vertaisella ei ole se, mitä lähdetään käymään sinne läpi, eikä se oma tarina. Mutta se voisi olla juurikin hyvä siinä, että sitten tällainen ihminen, joka on kohdannut jonkun tämmöisen traumaattisen kokemuksen, että se edes tietäisi, että siinä vierellä on joku ihminen, joka niin kuin tietää täysin, että miltä susta tuntuu, vaikka ei sitä alkuun siis itsekään niin kuin halunnut ottaa, että kukaan siitä tietäisi mitään, kun oli vaan vihainen, mutta kuitenkin se voisi jopa lohduttaa jossain vaiheessa. Ja hän samaa mieltä, että ei sitä omaa tarinaa niinkään, vaan olla siinä sitten tukena ja vastailla, jos pystyy. Joo, ja tähän voisit sanoa, että kannattaa tutustua myöskin Käpyn puolella on tämmöinen ETRI-toiminto, joka on nimenomaan myöskin sitten sitä yhteistyötä, mitä tekee ammattilaiset ja sitten vertaistuki ja porukka sitten täällä kohtaa sitten, kun tiedetään, että
lapsi on kuollut tai siinä kohtukuoleman kokeneiden yhteistyöapua on tämä ETRI-toiminta. Sitten täällä Riika kommentoikin, että surujärjestöt tekevät yhteistyötä vaikuttamistyössä jonkin verran, että sairauslomakäytännöt voisivat olla hyvin yhteisen vaikuttamisen paikka ja lähden edistämään asiaa. Eli täällä heti napattiin hienosti tuosta yhdestä kysymyksestä. Sitten täällä on kommentti, että teette merkityksellistä työtä kokemusasiantuntijat. Kiitos, että jaatte omastanne tänäänkin osallistumisesta ja toivon, että laitatte meille sitten, vastaatte meidän palautekyselyyn, kun sen sähköpostiin ne saatte ja jaatte toki tietoa ja käytte tutustumassa www.surevankohtaaminen.fi-sivuston sisältöön. Täällä joku kysyikin, että missä niitä videoita voi nähdä, mistä tähän on nyt viitattukin, niin ne löytyy sieltä meidän sivustoilta nekin. Kiitoksia ja oikein hyvää syksyn jatkoa kaikille.